Sanat, ne voi olla kuin veitsi. Terävä, kylmä, leikkaava. Ne voi viiltää syvälle, jättää jälkiä, jotka ei koskaan parane. Arpii sieluu. Mieti ennen kuin päästät sanat valloilleen. Haluuko olla se, joka haavoittaa, vai se, joka parantaa? Sulla on valta valita. Valite parantaa. Valite sanat, jotka rakentaa, rohkaisee ja lohduttaa. Valite sanat, jotka tuo valoa pimeyteen ja toivoo epätoivoa. Kaukana täältä, pienessä kylässä, eli nuori mies, jolla oli tulikuuma luonne. Hän suuttui helposti ja sanoi usein asioita, joita myöhemmin katui. Hänen isänsä, kylän viisain mies, halusi opettaa pojalleen tärkeän läksyn sanojen voimasta. Isä antoi pojalleen vasaran ja laatikollisen nauloja. Joka kerta, kun menetät malttisi ja sanot jotain ilkeää, isä sanoi, lyö yksi naula tuohon aidan tolppaan. Aluksi nauloja ilmestyi tolppaan tiuhaan tahtiin. Poika huomasi pian, kuinka nopeasti tolppa täyttyy rumista naulan reijistä. Mutta vähitellen, päivä päivältä, poika oppi hillitsemään kielen käyttöään. Nauloja ilmestyi tolppaan yhä harvemmin. Lopulta koitti päivä, jolloin poika ei lyönyt yhtään naulaa. Isä oli tyytyväinen poikansa edistymiseen. Nyt, hän sanoi, poista tolpasta yksi naula joka kerta, kun onnistut hillitsemään itsesi ja käyttämään ystävällisiä sanoja. Poika teki työtä käskettyä ja lopulta kaikki naulat oli poistettu. Isä vei pojan katsomaan tolppaa. Mitä näet, isä kysyi. Näen tolpan, jossa on paljon reikiä, poika vastasi surullisena. Juuri niin, isä sanoi. Vaikka oletkin poistanut kaikki naulat, reijät ovat jääneet. Samoin on sanojen laita. Vaikka pyytäisitkin anteeksi, ilkeät sanat ovat jättäneet jälkeensä toisen ihmisen sydämeen. Ootko koskaan pysähtynyt miettiin sanojes todellista voimaa? Niitä pieniä äännähdyksiä, joita päästetään suusta joka päivä, usein ajattelematta. Sanat on kuin näkymättömiä siemeniä. Ne voi kylvää meidän ympärille kauneutta, iloa ja rakkautta. Ne voi rohkaista, lohduttaa ja inspiroida. Ne voi nostaa meidät korkeuksiin ja antaa siivet meidän unelmille. Mutta ne voi myös satuttaa, loukata ja repiä haavoja, jotka ei ehkä koskaan täysin parane. Ne voi kylvää epäilyksen, pelon ja vihan siemeniä. Ne voi murskata toiveita ja sammuttaa valon sisimmästämme. Jokainen meistä kantaa vastuun sanoistaan. Meillä on valta valita, millaisia siemeniä me kylvetään meidän ympärillä. Meillä on voima luoda maailmaa, jossa sanat parantaa, eikä haavoita. Ennen kuin sä avaat suus, kysy itseltäs, onko sanomani totta? Onko se tarpeellista? Onko se ystävällistä? Tuoko sanomani hyvää vai pahaa hedelmää? Muista, että sanat voi jättää jälkiä, jotka kestää kauemmin kuin uskotkaan. Ne voi rakentaa siltoja tai polttaa niitä. Ne voi luoda yhteyksiä tai rikkoa niitä. Ne voi jättää perinnön, joka siirtyy sukupolvelta toiselle. Käytä sanojes voimaa viisaasti. Kylvä ympärilles ymmärrystä, myötätuntoa ja rakkautta. Anna sanojes olla lahja maailmalle, eikä kirous. Sillä sanoilla on todellakin voimaa. Ne voi muuttaa maailmaa, yksi sana kerrallaan. Uskallako väittää, että sun sanat ei merkitse mitään, että ne on vaan ilmaa, joka haihtuu tuulen mukana? Mietipä uudestaan. Puolalainen lastenlääkäri ja kirjailija Janusz Korczak kuvaili sanoja avaimiksi, jotka avaa sydämiä. Ne voi luoda yhteyden ja ymmärrystä ihmisten välille, avaten uusia ovia mahdollisuuksiin, uusiin ystävyyssuhteisiin ja uusiin seikkailuihin.
kuten sillat, jotka yhdistää ihmisiä yli kulttuuri- ja kielirajoja. Mutta muistetaan myös, että sanat voi olla kuin nuolet. Kerran laukaistuina ne jättää jälkensä, oli se sitten hyvä tai huono. Ne voi viiltää kuin veitsi, jättäen syviä haavoja sieluun. Siksi on tärkeää valita sanat harkite, sillä niillä on voima sekä rakentaa että tuhota. Kuten Buddha viisaasti opetti, kun sanat ovat sekä totta että ystävällisiä, ne voi muuttaa maailmaa. Eikä vaan muuttaa maailmaa, vaan ne on jopa tehokkaampia kuin aseet, kuten rauhan ja tasa-arvon esitaistelija Nelson Mandela julisti. Jokainen sana, joka me lausutaan, on kuin siemen, joka me kylvetään maailmaa. Se voi kasvaa kauniiksi kukaksi tai myrkylliseksi rikkaruohoksi. Meillä on valta valita, millaisia siemeniä me kylvetään. Japanissa on vanha sananlasku, joka muistuttaa sanojen lämmöstä. Ystävällinen sana voi lämmittää 3 talven ajan. Pienilläkin sanoilla voi olla suuri vaikutus. Sulje sun silmät ja kuvittele, millainen maailma olisi, jos kaikki käyttäisi sanoja rakentavasti ja ystävällisesti. Millainen ihminen sä olisit siinä maailmassa? Avaa silmäs ja ota ensimmäinen askel kohti sitä ihmistä. Lähetä tänään viesti jollekulle ja kerro hänelle, miksi arvostat häntä.